Tänään me käsitellään vähän sitä, että mitä sinun kannattaisi tietää ennen pakuprojektin aloittamista. Me huomioitiin meidän pakuprojektin aikana monia semmoisia juttuja, joita olisi ollut ehkä ihan kiva tietää jo etukäteen. Eli jos suunnittelet omaa pakuprojektia, niin tämä video saattaa säästää sun aikaa ja hermoja. Moni teistä on itse asiassa innostunutkin aloittelemaan omia pakuja ja se on ollut kiva huomata, kun te olette merkkailun niitä #pakuprojektia käyttäen. Merkkailkaa jatkossakin ihmeessä teidän edistymisiä ja lopputuloksia, niin me päästään katsomaan niitä. Ja paljon tsemppiä teille. Onko se lamppari vai onko se kukkakerta? Ja tässä on nyt siis asioita, joita mitä luultavimmin tulee pakuprojektia tehdessä kohtaamaan. Numero 1. Jatkuvasti rautakauppaan. Eli ensimmäisen kohtana on se, että sä tulet menee rautakauppaa koko ajan. Et joko se juttu, mitä sä ostit, niin oli väärä ja sun pitää palata monta kertaa ostamaan sitä uudestaan, jotta sä saat sen oikean osan. Tai sitten sä unohat jotain, mitä sun piti sillä kertaa ostaa. Ja muutenkin koko aika niin kun kaikki tarvikkeet, mitä sä tarvit, niin loppuu just sillä hetkellä, kun tarvii enää muutaman. Mutta sitten ne loppuu kuitenkin just kesken ja sun pitää lähteä taas ostamaan niitä lisää. Koko aika vaan lisää. Ja sitten on hirveästi, että onko siellä edes sitä tavaraa, mitä menit hakemaan alun perin. Ja sitten kannattaa suosia just sen takia nettitilaamista, että kun sinne kun lähtee kauppaan, niin siinä menee aina niin kuin monta tuntia. Ja sitten kun siellä on ja sitten yrittää etsiä sitä, ja sitten lopulta joutuu pettymään, että sitä ei välttämättä edes ole siellä. Et meillä kävi just monta kertaa niin, että me lähdettiin hakemaan, että halutaan heti saada jotain nopeasti, niin mentiin jostain paikallisesta paikasta hakea sitä ja sitten etittiin ja meni monta tuntia ja lopulta jäätiin kuitenkin tyhjin käsiin ja sitten piti tilata netistä. Niin kannattaa miettiä, että kumpia sitten suosii nettitilaamista vai käy ihan liikkeissä. Numero 2. Kaikki ei ole kuten normirakentamisessa. Ja pakun rakentamisessa kaikki ei tosiaankaan ole niin kuin normirakentamisessa. Et pakussa on se, että siellä ei ole periaatteessa mikään pinta suora. Se on tosi pikkutarkkaa työtä, että sinun pitää mitata 1,000,000 kertaa uudestaan ja silti saattaa mennä ihan väärin. Ja joka kerta pitää olla tosi tarkka, kun mittaa jotain, koska mikään ei ole tosiaan suora. Pakussahan on tosiaan pienet tilat ja on ahdasta. Että siellä voi helposti käydä jotain haavereita, mutta onneksi meillä ei käynyt mitenkään hirveästi. Mutta nyt jotain pientä kävi, että esiin vaikka rasitusvamma tuli vaikka tuohon sormeen, että se oli monta kuukautta tämän rakentamisen jälkeenkin vielä semmonen, toi sormen nivel oli semmonen, että se ei niinku toiminut kunnolla. Mutta onneksi nyt parantui. Niin, niitä alumiineja oli kuitenkin kovempi porailla kuin pelkkää puuta. Ja sitten toisena oli ehkä semmonen, että niinku löin pään tohon semmoseen, mikä tuossa tukee meidän sänkyyn, niin semmoseen pienen tukipuun. Että semmoisen terävään kulmaan löin pään, että se sattui aika paljon. Nyt sit oli vähän vertakin. Mutta niin. Ja tässä näkyy tämmönen kuva siitä, että sieltä tuli vähän verta, mutta ei se nyt ollut mikäänkään paha. Mut päänlyömiset oli just niitä ikävimpiä siellä ahtaistiloissa. Olisi pitänyt olla kypärä. Ja sitten meidän lattiamateriaaleja sahatessa, niin minä sahasin kerran silleen, että meni housuun asti, että tuli housuun se sahausjälki. Ja Simo rälläköi jossain vaiheessa sen haisaappaaseen semmoiset jäljet, jotka siinä on vieläkin. Esimerkiksi uretaanivaahtoa käyttäessä kannattaa huomata, että sit kun se tarttuu johonkin, niin on hankala saada irti, että meidän just saappaan pohjat on vieläkin täynnä sitä. Mutta yksi tärkeimmistä neuvoista on myös se, että kaikki mitä irrotat siinä alkuvaiheessa pakusta, niin kannattaa pitää tallessa, koska niitä tulee tarviin myöhemmin ja ne helpottaa paljon sun työtä. Esimerkiksi just se vanha lattiavaneri ja ovien kaikki ne suojapalaset, niin niitä pystyy hyvin käyttämään sit apuna mittaamisessa ja sahaamisessa myöhemmissä vaiheissa. Niin kannattaa pitää ne tallessa. Sitten näitä eri työvaiheita ei pystynyt tekemään kronologisessa järjestyksessä. Että sitä ei pystynyt niinku alussa oikein tietämään. Ja sitten se myös vähän vaikeuttaa hahmottamisessa, että mitä niinku tekisi seuraavaksi tai mitä piti tehdä ennen sitä.
Et sen oppii vasta just ensimmäisen projektin myötä. Ja ennen kaikkea tämmöinen pakuprojekti on siis tosi iso projekti ja iso kokonaisuus. Et periaatteessa se on talo pyörillä. Se on vaan niinku talo pienemmässä koossa. Että tämmöinen projekti todellakin on mahdollista tehdä, mutta se ei todellakaan ole helppoa. Et ensiksi sun pitää miettiä tosi tarkkaan, että mitä siellä haluat, että siellä sun liikkuvassa kodissa on, listata ne kaikki. Sitten sun pitää hirveästi tutkia monia tunteja, kaikkia eri asioita, joista sä et välttämättä tiedä etukäteen mitään. Sitten sun pitää ostaa ja tilata kaikkia niitä tavaroita ja sitten sen lisäksi vielä rakentaa ja asentaa niitä. Et se on tosi iso kokonaisuus, mutta mietit tosi tarkkaan etukäteen, että mikä on just sinulle tärkeintä siellä pakussa ja mitkä niiden suhteen olisi kaikista sellaiset toimivimmat ja parhaimmat ratkaisut toteuttaa ne just sinua ajatellen. Koska sen projektin edetessä sä tulet kohtaamaan tosi paljon ihmisten erilaisia mielipiteitä ja ehdotuksia ja vinkkejä ja sä et mitenkään voi kuunnella niitä kaikkia, vaan sun pitää niinku tosi selväksi tehdä itselle, että mitä sinä haluat ja mitkä on sulle parhaat ja sitten mennä niiden mukaan. Et toki sä voit saada hyviä vinkkejäkin, mutta jos sä alat kaikkia, mitä sulle sanotaan, niin kuuntelemaan, niin se on ihan mahdotonta, että pidä oma pääsi siitä, että mitä sinä toivot just saavuttavan sillä sinun omalla pakuprojektilla. No minkä sen lopputuloksen haluaa. Ja meidän tapauksessa kaasuttomuus herätti tosi paljon keskustelua, mutta se kaasu ei ollut meidän kokonaisuudessa niin kuin tarpeellinen, jolloin me ei haluttu sitä. Että kannattaa varautua siihen, että saat tosi paljon semmoisia kommentteja sun valintoihin liittyen, mutta kannattaa pitäytyä niissä omissa asioissa kiinni tai valinnoissa. Ja olla tyytyväinen niihin. Numero 3. Budjetti venyy. Ja yksi iso asia on se, että budjetti varmasti venyy. Että kaikki mitä sä tulet ostamaan, niin maksaa 3 tai 4 numeroisia summia. Että kannattaa varautua siihen. Ja siellä tulet ostaa tosi monia juttuja, jotka on lopulta vääriä tai tarpeettomia, koska sit kun ostaa jo etukäteen niitä juttuja, niin sit siinä vaiheessa kun on niiden asennusvuoro, niin sit huomaa, että ne onkin vääriä tai tarpeettomia ja sit siinä vaiheessa niitä ei välttämättä pysty enää palauttamaan. Et toisaalta on just hyvä ostaa tosi paljon etukäteen kaikkea, niin sit rakentaessa voi keskittyä vaan siihen rakentamiseen. Mutta sitten toisaalta kun ostaa kaiken ennakkoon, niin sit käy enemmän just niitä virheostoja, koska ei välttämättä osaa tai tiedä vielä kunnolla, että mitä tulee tarviimaan ja eikä tiedä kunnolla just sitä rakentamisjärjestystä tai muutakaan. Ja moni semmoinen tavara maksaa tosi paljon enemmän, mitä osaisit edes kuvitella. Esim. Vaikka joku eristelevy tai vanerilevy. Tai sitten vaikka esim. Noin pienet putkien liitososat maksaa tosi paljon. Ja budjetissa on myös vaikea pysyä sen suhteen, jos haluaa tehdä niinku viisaita valintoja, että monesti joutuu sit miettimään, että venyttääkö taas kerran budjettia ja ostaa semmoista vähän kalliimpaa, mutta samalla sitten ehkä paremmin toimivaa tai laadukkaampaa tai pitkäikäisempää ja muutenkin kestäviä valintoja tekee. Mut kun sitten taas toisaalta, jos haluaisi päästä vähän halvemmalla, niin sitten voisi vähän säästää budjetissa, mutta sitten välttämättä ei tiedä, että ehkä se joutuu myöhemmin korjaamaan tai uusimaan tai ehkä se ei edes toimi tai muuta. Mutta että jos haluaa tehdä kestäviä valintoja, niin joutuu usein kyllä sitten budjettia venyttämään. Ja meille oli just tärkeää, että kaikki valinnat olisi mahdollisimman hyviä ja pitkäikäisiä ja ehkä myös sit siirrettävissä myöhemmin muualle tarvittaessa. Ja kannattaa laskea budjettiin ihan kunnolla myös niin kuin pakun huoltokustannuksia, että niitä tulee siinä alussa yllättävän paljon kerralla. Et esimerkiksi just kaikki pyyhkien sulat ja öljynvaihdot ja renkaat ja sitten meidän tapauksessa myös dieselluukku, se oli rikki. Ja sitten myös esim. Vaikka raitiksi ilmasuodattimet ja muutenkin just ilmastoinnin täyttöhuolto ja puhdistus. Ja renkaat tarvittaessa. Et vaikka ajattelisit, että on laittanut siihen pakun huolto-osioon tarpeeksi budjetoinut rahaa, niin silti siihen kyllä tulee uppoamaan etenkin alussa tosi paljon. Numero 4. Huomioi rakennusympäristö. Kannattaa ottaa huomioon myös se rakennusympäristö, jos sä aiot rakentaa pakua, että sulla tulee olemaan tosi iso kasa kaiken maailman rakennustavaroita ja materiaaleja sun ympärillä, etenkin jos et tiedä, että missä järjestyksessä niitä tehdään, niin sitten
niitä on siinä koko aika ympärillä. Ja sitten on tärkeää huomioida, että ne sais just sateen suojaan ja silti mahtuisi rakentamaan ja että niitä ei tarvitse koko aika siirrellä edestakaisin. Et meillä oli just silloin, kun aloitettiin projektia, niin ihan hirmuinen kasa kaikki vesitankkeja, jääkaappeja ja muita odottamassa vuoroaan. No monet isot semmoiset tavarat on kiva, että ne tuodaan kotiin asti. Että kannattaa tietää, että ne lähetit tulee tosiaan sulle tutuksi, että ne voi vierailla sulla aina monta kertaa tämän projektin aikana. Että se on aika hassua, että ne käy monta kertaa. Ja meidän kohdalla, kun ne kävi vikaa kertaa nämä lähetit, että esim. Silloin talvella, niin ne juuttuja sinne lumihankeen, että piti käydä niinku auttamasta pois niitä sieltä. Ja riippuen siitä, että missä siellä remontoit, niin naapurit saattaa alkaa vihata sinua, kun kuuluu koko aika vaan remonttiääniä. Että esim. Meidän tapauksessa niin ihan suht kaukaakin yksi naapuri oli kuulemma ihmetellyt, että mitäköhän noi oikein rakentaa, kun kuuluu joka päivä, myös viikonloppuisin sekä viikolla, niin aamusta ihan keskiyöhön asti kaiken maailman rakentamisen ääniä. Niin naapurit kyllä varmasti huomioi, kun yhtäkkiä on hullu rakentaminen koko aika käynnissä. Ja kannattaa huomioida myös se, että vuoden aika vaikuttaa sun projektiin. Että voi olla niinku alkukesästä tai alkuprojektista voi olla, että on kesä ja sitten loppuajasta voi ehkä olla talvi tai se voi olla keskivaiheessa se talvi. Että silloin ei siinä vaikka maali kuivu enää. Et se vaikuttaa sitten just sään muodossa ja päivän pituuden muodossa ja vaatteiden osalta. Kyllä. Numero 5. Epäonnistumiset. Ja pakuprojektissa tulet kohtaamaan paljon epäonnistumisia. Että harvoin mikään onnistuu ensimmäisellä kerralla. Että joutuu niinku ottaa jonkun asian monta kertaa aina uudestaan. Jutut menee just tosiaan pieleen. Ja sit sun viisaat ideat me ei mene niin kuin sä haluaisit tai luulit. Että silloin joutuu ottaa uudestaan niitä asioita monta kertaa. Ja sitten se alkaa niinku tulla turhautumisia ja kaikkea. Ja meillä just esim. Osa koneista saattoi hajota vanhuuttansa ja kovan käytön vuoksi. Et esimerkiksi just hiomakoneet alkoi ryttyilemään ja lopetti toiminnan kesken hiomisen ja terät katkeili. Ja uretaanivahtopyssy saattoi hajota ja kaikkea sattuu ja tulee epäonnistumisia. Et jonkun päivän saldot saattaa olla tosi vähäisiä, et ei ole yhtään edetty tai pahimmassa tapauksessa on peruutettu monta päivää taaksepäin niitä juttuja. Ja sit jutut, jotka luulee olevan jo valmiita ja niinku tsekattu pois tehtävälistalta, niin aika usein ne ei olekaan ja sitten tulee ilmi kaikki juttuja ja niitä pitää taas pohtia ja ratkaista. Et just niin kuin Simo sanoi, niin harvoin on niinku heti ekalla kerralla joku kokonaan valmis ja tehty. Et moni juttuja pitää tehdä monta kertaa uusiksi ennen kuin ne on taputeltu pois alta. Ja sitten jos sä teet kumppanin tai jonkun muun kanssa sitä projektia, niin te tuutte kohtaa paljon sellaisia tilanteita, missä pitää tehdä kompromisseja ja mennä keskitietä. Ja muutenkin oppii toisesta paljon uutta, kun tulee eteen koko aika uusia ongelmanratkaisutilanteita ja sitten molemmilla on omanlaisia tapoja ja lähtökohtia lähteä ratkaisemaan niitä. Että aina pitää miettiä, että mitä tehdään seuraavaksi ja sitten kun aloitetaan jotain juttua, niin miten kumpikin haluaisi, että sitä aloitetaan tekemään ja missä vaiheessa edettäisiin sitä eteenpäin ja mikä olisi sit parhain ja helpoin ja nopein tapa tehdä jotain juttuja ja sitten, että mitä kumpikin sit haluaa ja hakee siltä pakulta. Numero 6. Aikaa menee enemmän kuin luulet. Isoin asia, joka sinun pitäisi tietää ennen kuin sinä aloitat, on se, että kaikki vie aikaa enemmän kuin sinä luulet. Ja etenkin jos sinulla ei ole aikaisempaa kokemusta, niin se oppiminen vie kyllä aikansa. Ja osalla voi mennä nopeammin, että se riippuu minkälaista kokonaisuutta sinä tavoittelet ja teetkö samalla töitä ja niin edelleen. Ja jossain vaiheessa sinä tuut uupumaan, että kaikissa tämmöisissä isoissa projekteissa on oma elinkaari. Ja me ollaan esimerkiksi meidän näkökulmaa pakuprojektin elinkaaresta avattu tuossa pakuprojekti 21 minuutissa, niin siitä voi nähdä meidän ajatuksia siitä, miten pakuprojektin alussa on motivaatiota enemmän ja miten sitten tapahtuu loppua kohti. Mutta uupuminen voi olla helposti lähellä, kun näin iso projekti kuitenkin ravisuttelee isosti sun elämää.
Et just ajankäytön suhteen, että työ, vapaa-aika, uni, lepo saattaa mennä ihan uuteen järjestykseen, että pakuprojekti vie tosi ison osan sit ajasta ja voimat saattaa loppua ja budjetti saattaa loppua ja sen lisäksi just motivaatio saattaa loppua, kun huomaa, että ne omat toiveet ja odotukset ei täytykään. Et kun haluaisi olla mahdollisimman nopeasti sit pakuvalmiina ja pääsisi seikkailuille ja haluaisi jo tien päälle, mutta sitten kerta toisensa jälkeen ne aikamäärät, mitä on asettanut, niin ei välttämättä onnistukaan. Niin sit saattaa alkaa uupumaan, kun tuntuu, että ei siitä tulekaan ikinä valmista ja miksi kaikki muut on saanut jo valmiiksi ja on seikkailemassa. Ja et sit kun ne omat odotukset ei vastaakaan todellisuutta yhtään sinne päinkään, niin se on henkisesti aika rankkaa. Et oman jaksamisen kannalta, niin vaikka haluaisi kuinka nopeasti saada valmiiksi ja olisi kuinka kivaa rakentaa ja haluaisi tehdä tosi nopeasti, niin kannattaa muistaa levätä. Et se on ihan pakko oman hyvinvoinnin kannalta. Ja etenkin sit, jos on haaveena lähteä heti pidemmälle reissulle, niin sitten kun alkaa vihdoin olla sen hetki, niin ei ole välttämättä enää sit voimia jäljellä. Budjettikin saattaa olla tosiaan niin vähissä näin ison projektin jälkeen. Et sitä ei kannata murehtia, että minun mielestä kannattaa niinku kuunnella itseänsä ja et sit kun se paku on valmis, niin kyllä ne seikkailut odottaa, vaikka tekisi mieli heti lähteä, mutta jos tuntuu yhtään, että on tosi poikki jo siitä projektista ja oikeasti niinku ei välttämättä ole budjettia noin ison jutun jälkeen, niin et minun mielestä kannattaa niinku varautua siihen, että ei kannata tehdä mitään aikatoiveita itselle, kun aloittaa näin ison pakuprojektin, koska ne tulee kuitenkin siirtymään ja sitten se lisää sitä turhautumista ja pettymistä, niin vinkkinä, jos olet aloittamassa, niin älä mieti hirveästi mitään aikatoiveita, vaan rakenna ihan rauhassa ja nauti siitä rakentamisesta ja oppimisesta ja keskity siihen. Ja sitten kun se paku on valmis, niin kyllä sitten kerkee vielä seikkailuille sitten ihan niinku uusin voimin ja budjetein, että ei kannata tehdä mitään aikamääreitä eikä sitä kannata murehtia. Et ei ole niinku kiire mihinkään, et ei kannata polttaa itseään loppuun. Niin kuin me tehtiin. Numero 7. Opit enemmän kuin edes uskoisit. Tässä projektissa opit enemmän kuin niinku sä uskoisit. Et koko ajan niinku semmoista pientä ongelmanratkaisua ja sitten sä niinku opit samalla niinku siitä, että miten sä kehityt siinä nopeammin ja pääset niinku eteenpäin. Pienetkin voitot ja saavutukset tuntuu niinku tosi isolta tässä ja tuntuu tosi hyvältä, että sä pystyt tekemään tämän ja näkee sen kädenjäljen siinä lopputuloksessa. Ja siellä tulet oppia tosi paljon eri rakennusmateriaaleista ja rakennustarvikkeista samalla kun sä ostat niitä koko ajan lisää ja lisää ja opit, että esimerkiksi ruuveilla tai just putken osilla tai sähköjutuilla on kaikki semmoiset ihan omat niinku koko yksiköt ja muut ja sitten siellä alat oppia niitä ja avautuu kokonaan semmoinen uusi maailma, jos ei aikaisemmin ole tiennyt niistä tai osannut mitään. Meille oli tosi tärkeää oppia ja tehdä kaikki mahdollinen itse ja sitä kautta just sit hahmottaa ja oppia hallitsemaan kaikki eri kokonaisuuksia, osa-alueita, esim. Just kaikki sähkö- ja vesijutut. Jotta me voidaan sitten tarvittaessa tulevaisuudessa vaikka korjata uusia tai tehdä jotain pieniä muutoksia, niin sitten me tietää, että miten se pystyy tekemään. Ja olla muutenkin niin kuin kokonaan itse toimeen tulevia, että kun mikä ei ollut periaatteessa valmiina. Että siellä ei ollut sähköä eikä vettä eikä lämpöä eikä mitään. Että nyt me ollaan kaikki se saatu niin kuin itse aikaan ja pystytään periaatteessa luomaan niin kuin elinolosuhteet. Ja ne taidot pysyy meillä koko loppuelämän, niin se on kyllä aika mahtava juttu. Jos olet itse valmis oppimaan ja tekemään itse, niin se vie tosiaan paljon enemmän aikaa, kun se kuitenkin kannattaa. Ja sitten se auttaa myös siinä just, että niinku tiedät, miten se toimii tai käytetään ja pystyt tekemään niitä muutoksia. Ja just tässä meidän tilanteessakin, kun me aherrettiin ihan hulluna vaan se lopputulos mielessä, niin me ei keretty nauttia siitä itse rakentamisesta. Et etenkin kun me tehdään normaalisti töitä ja semmoisia projekteja, mitkä vaan jatkuu ja menee limittäin ja lomittain ja ei välttämättä näy tulosta heti edes tosi pitkäänkään aikaa, vaan on tosi pitkiä ja muutenkin semmoista enemmän ajatustyötä, niin sit nyt kun pääs rakentamaan, niin se on niin erilaista, kun siinä heti alkaa näkee sitä oman kätten jälkeä ja ne asiat sun silmissä niin kuin etenee, että heti kun siellä vaan pääset alkuun, niin sä näet jo samassa päivässä niin kuin sen etenemisen ja
lopulta sit sen valmiinkin lopputuloksen tosi nopeasti, niin se on tosi semmoista palkitsevaa ja erilaista, että siitä kannattaa kyllä nauttia. Numero 8. Tulet olen niin ylpeä. Et lopulta sä tulet kuitenkin olemaan tosi ylpeä siitä, kun sä katsot ympärille, että wow, että tehtiinkö me oikeasti tää ihan itse ja oot tosi tyytyväinen siihen lopputulokseen ja kaikkeen siihen, mitä kuitenkin sitten teit sen vuoksi. Mutta silti se samaan aikaan kuitenkin tiedostat tosi monia juttuja, mitkä sä saisit nyt tehdä paljon paremmin, helpommin, nopeammin, eri tavalla. Mutta sä et ole voinut tietää kuitenkaan niitä juttuja silloin etukäteen, koska sä oot tajunnut ne vasta siinä oppiessa ja niitä ei myöskään enää pysty muuttamaan, paitsi sitten ehkä jos rakennat joskus toisen pakun, joka menisi varmaan paljon nopeammin jo. Mutta tässä oli kaikki jutut, mitä meillä tuli mieleen, mitä olisi ollut kiva tietää jo ennen pakuprojektin aloittamista. Ja tästä varmasti unohtui jotain hyviä pointteja, niin jos keksitte lisää, niin lisäilkää niitä ihmeessä tonne alle kommentteihin. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Et käyttäkää jatkossakin #pakuprojektia, että päästään just kurkkailemaan teidän eri vaiheita tai lopputuloksia. Et jakakaa tätä videota myös projektista kiinnostuneille, että siitä on varmasti sille myös apua. Ja tilatkaa myös tää kanava ja pistäkää peukku ylös. Ehkä myökin aletaan nyt pikkuhiljaa itse palautumaan meidänkin pakuprojektista, joka vei meiltä kaikki mehut. Oltaispa me tiedetty silloin näitä seikkoja. Ja PS, Simo täytti vähän aikaa sitten 30 vuotta ja tässä on pari klippiä, miten me juhlistettiin sitä. Paljon onnea, Simo!